Ja me löydettiin semmoinen spotti, mitä on kitketty koko kesänä, koska sitä ei tiedetty, että se kuuluu LTL. Niin me mentiin sit kitkemään se ja mä aloin ottaa semmoista tosi hienoa timelapse-kuvaa. Ja sit mä en tajunnut käydä tarkistaa mun kameraa siinä välissä, vaan mä vaan kitkin niitä ja olin silleen, että jes, tässä tulee ihan sika hieno, mä leikkaan tän silleen siististi ja laitan näin ja sit yhtäkkiä se on niinku tosi silleen wow. Ja sit mä lopetin sen kitkemisen ja menin kattoo mun kameraa ja mulla oli muisti mennyt täyteen. Moi kaikki! Mulla on viikon 3 takana ulkoilutyön teossa ja tällä viikolla mä ajattelin kertoa teille... Tällä viikolla mä ajattelin kertoa teille, että mitä ulkoilutyön teko konkreettisesti kuuluu, koska musta tuntuu, että se on ehkä jäänyt vähän vähemmälle. Ja sen lisäksi mä en ainakaan tiedä yhtään, mitä mä tuun tekemään, kun mä lähin alun perin tonne noin. Eli nyt mä kerron teille, mitä ulkoilutyön tekijät LTL tekee. Nyt kesällä ulkoilutyöntekijät tekee tosi paljon kitkemistä. Et mäkin oon tehnyt tosi paljon ihan rikkaruohojen kitkemistä yleisesti. Kitkemisen lisäksi mä oon muun muassa istutin sillä ekana päivänä niitä kukkia. Sitten me ollaan käyty trimmaamassa vähän puskia ja puita ihan semmosilla kaikilla sahoilla. Ja semmosilla moottorisahoilla, paitsi mä en oo saanut vielä koskea niihin moottorisahoihin, mutta se on ehkä ihan hyvä, koska se ei välttämättä päättyisi kauhean hyvin. Kun sitten ruohonleikkaamista, semmoista niinku yleistä, mitä mulkaan ei välttämättä tulisi aina mieleen, että jonkunhan toi täytyy tehdä, niin semmoista esimerkiksi me nähtiin yksi päivä, kun me ajettiin autolla ohi, kun Helsingissä on niitä ratikoita, tai niitä ratikkaraiteita, ja sitten niiden ympärillä aika usein kasvaa niitä puita, niin niitä niinku puiden silleen ylimääräisiä, että sinne on tullut semmoista niinku ylimääräistä lehtikasvustaa, niin niitä oli leikkaamassa LTL:n porukkaa. Ja tommoista mulkaan ei niinku koskaan käy mielessä. Et joutuu tekemään. Tää tuuli on ihan hirveä, tuolla tulee tosi tummat pilvet. Toi on se, mitä ihmiset tekee kesällä, mutta siis tämähän pyörii niinku ympäri vuoden. Eli sit siihen kuuluu myös lehtien haravoimista syksyllä esimerkiksi. Ja kaikki tämmönen niinku lumen kolaaminen, niillä semmosin lumikola-autojutuilla ajaminen lumikola-autojutuilla. Hyvin sanottu, kiitos Heidi. Niillä aurausautoilla ajaminen, tää on taas mun tiellä. Keväämällä kuuluu lisää istutuksia ja sitten se semmonen, missä on ne semmoset harjat, jotka heittää sitä hiekkaa ympäriinsä, että et kun ollaan niinku hiekotettu tiet, hiekottaminenkin kuuluu talvella. Kun ollaan hiekotettu ne tiet nyt alkosatamaan, miten miellyttävää. Kuten näette, tätä työtä tehdään säässä kuin säässä. Myös mä jouduin kokemaan mun ihan ihka ensimmäisen kunnon rankkasadeukkoskaauksen viime viikolla, mistä mulla on kuvamateriaalia. Se oli tosi ikävää. Tääkin on vähän ikävää. Mä en nyt tullut sadetakkiin mukaan. Mut mä päätin, kun mä aloin tekemään ulkoilutyön tekoa, että mä myös blokkaan säässä kuin säässä, joten mä en nyt luovuta. Mut sitten siihen kuuluu myös se, että tätä ei hirveän usein tehdä yksin, toisin kuin siivoamista. Tosi usein, lähes aina, siellä on joku tekemässä sun kanssa. Ja se on kivaa, kun esimerkiksi nyppii niitä rikkaruohoja siellä puskissa, niin voidaan nyppiä siinä samassa puskassa ja jutella. Niin ei tule semmoista yksinäistä oloa ja pahaa mieltä. Tai niinku sitä siivoamistakin jotenkin niin yksin, koska siinä ei ollut sitä paria aina. Tai siis kun oikeastaan koskaan, että kaikki tekee sitä yksin, niin tää on semmonen, missä sä pääset tekemään sitä niiden työkavereiden kanssa. Ja se on oikeasti tosi hauskaa. Ja varsinkin kun LTL on, mä oon nyt huomannut, että LTL on tosi hyvää porukkaa duunissa. Semmoista, jotka niinku tykkää siitä työstä ja tykkää tehdä sitä ja tykkää olla yhdessä ja tykkää tehdä toistensakaan asioita. Ja se on tosi kiva. Jos ylipäätään LTL tarjoamat eri alat ja semmoista vakiotyöt kiinnostaa, niin kannattaa näpytellä YouTubeen ammattiylpeydellä. Niin sieltä löytyy semmosia, esimerkiksi multakin löytyy semmonen ammattiylpeydellä video, joka musta on kuvattu, missä LTL:n työntekijät oikeasti konkreettisesti kertoo, mitä siihen omaan duuniin kuuluu ja mitä siellä tehdään. Mulla on vielä 2 kokonaista viikkoa ulkoilutyöntekoa jäljellä ja nyt ei enää yhtäkään sadetta, se oli tosi masentavaa, että perjantaina sato ihan kaatamalla. Ihanaa viikkoa kaikille ja nähdään taas maanantaina. Moi moi!